29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours. I'll be yours. No niin, tervetuloa taas uuden videon pariin ja niin kuin äsken noista klipeistä näitte, niin saatiin, anteeksi, mulla on vähän pientä flunssaa tai koko perheellä, mutta joo, saatiin heinät paalattua tai tehtyä ja sitten mä päätin, että kun me tarvitaan vähän niinku rahaa, niin sitten mä päätin pakko tehdä vähän kontrakteja. Mä tein 3 niittohommaa, me saatiin siitä semmonen 20 tonnia, pikkasen vajaa vissiin. Ja meidän pitäisi ostaa tuo... Siksi meidän kääntyy tästä? Pitäisi ostaa toi Ape-kärry meille. Et saatas sitten noille eläimille tulevaisuudessa ruokaa ja saatas nyt niille lehmille etenkin, niin saatas olkea sinne, kun en löytänyt tosiaan sitä triggeriä tuosta navetasta, että mihin voisi niinku kokonaiset paalit laittaa. Tää on muuten mun mielestä hieno paikka tässä kartassa. Jotenkin. No nyt ei oikein nähnyt mitään pusikosta, mutta jotenkin tää on. Tää on kyllä monella tubettajalle, niin tästä on otettu pikkukuvaa. Mutta joo, tosi hienosti tehty. Niin käyhän ostamassa sellainen jonkunlainen Ape-kärry meille. Ja siellä näkyy meidän heinäpaaleja vähäsen. Niitä tuli jo, mä en edes itse asiassa muista, että kuinka paljon niitä tuli yhteensä, mutta mä veikkaan, että niitä tuli joku 16, 15, jotain sellainen, 15 paikkeilla, ehkä muutama, joo, no tuli mitä tuli, mutta joo, ja sitten me ollaan mä oon nostellut vähän noita paaleja tonne kärrylle, ne on tuolla pellolla, ne pitäisi nostaa tonne varastoon vaan. Ja on muuten helppoa hommaa toi, kun nostaa paalit vaan 2 kerrallaan tohon kurottailla tuohon kärryn kyytiin, niin oikein hyvä homma. Kello on muuten illalla sitten jo näköjään 7, niin tässä nyt ei hirveitä enää ehdi tekemään. Ja
Tuollahan ois noita isoja puintikeikkoja, mut mie en niitä enää lähde tekemään, että no meillä on tässä omaa hommaa muutenkin. Katsotaan sit huomenna miten se mitä keksitään silloin, mutta tää voitais ajaa tonne. Tätä me ei nyt varmaan tänään tarvita. Mä luulen, että me hoidellaan tuolla meidän pienemmällä traktorilla sitten nää hommat. Pitäisikö meidän vähän pesasta tätä, kun tuntuu, että nää on vähän likaantunut. Ja ainakin näillä on hommia paiskettu ihan mukavasti noin. Tälläkin on 3 tuntia ajettu ja tuolla pienemmällä taitaa olla suunnilleen saman verran. Et kyllä tässä on niinku traktorit ollut kovalla koetuksella. Mie rupesin miettimään sellaista, että mie jossain jaksossa, mie teen varmaan offscreenina joku jakso. Mie vedän tämän puolen kokonaan uusiksi. Mie myyn nämä rakennukset. Minkä mä huomasin muuten tässä kartassa, niin jos sä meet tonne rakennusvalikkoon ja sitten niinku poistat, niin tää antaa niinku 0 euroa tähän hintaa. Mut minä ajattelin silleen, että minä otan nyt ainakin sen verran sitten rahaa, mitä näitten oikeet hinnat ois. Elikkä tää lähtee pois, toi lähtee. Ehkä lähtee jopa tää Lampola, en tiedä, en oo ihan 100 varma, ei välttämättä lähde. Mut nämä rakennukset lähtee pois. Ja sitten niitten hinnan verran otetaan täältä rahaa. Löydetäänköhän me mistään muuten noita? Ne on tän kartan omia. Katsotaan kuinka paljon me saatais sitä rahaa siihen rakentamiseen. Voi olla, että me saatan ottaa government subsidin sainin. Aha, nyt alkoi sataa sitten vettä. Meidän pitäisi saada ne oljet sieltä pellolta pois. Mut toi on varmaan 150 tonnia. Okei. 29, 180 tonnia. Nyt on noin. Sitten toi on vissiin. Se on tää. 300 tonnia ja sitten oli vielä se se oli toi. Paitsi että tässä ei ole sitä 300 tonnia. Onko se sit eläinjutuissa toi toinen? Lehmät. Ei se oo toi. Se on toi. Mikä ero noilla on? Ei mitään eroa. No joo. Mut siis 350 tonnia maksais noin. Niin mä luulen, että mä otan sen yhden government subsidy signin 400 000 ja sit sillä mun pitää saada tää tehtyä. Näin mä oon vähän ajatellut. Voi olla, että se tehdään niinku tässä parin salamoiksi täällä. En tiedä. Mut joo, lähdetään otetaan näitä paljon meillä on tässä pikkumassikassa nyt sit 3,8 tuntia. No vähän enemmän kuin tossa sisässä.
mennään tonne lähemmäs noita paaleja, ajetaan sitten tuo traktori lähemmäs. Tosin siihen nyt ei mene enää, kun siihen menee vaan 2 paalia. Niin ehkä me otetaan täältä vaan 1 nippu. Tai itse asiassa mehän voidaan viedä itse sitten toinen nippu tonne. Toiset 2 tonne. Ja mä sanoin, että tästä tulee 500 000, mutta eihän tästä tullut 500 000. Että tuossa kärryn kyydissähän on nyt, onko siinä 150 000? Upsista keikkaa. 150 000 litraa. Niin mut siis joo, kyllä tästä tulee kuitenkin aika mojova määrä tätä olkea, kun meillä on kuitenkin vielä se toinen pelto siellä valmiina. Miksi me on näin kaukana? Eihän tästä näe yhtään mitään. Laitetaan tohon vähän niinku tohon saumalle. Ja siinä on 22 paalia niin kun. Niin sillä apekärryllä tosiaan saatas sitten noille lehmille etenkin, niin saatas kuivikkeita. Nyt minä voin ottaa tän ja käydään hakemassa toi yksi 2 paalin. Otetaan tuolta nurkasta toi, niin ei tarvi ajaa niin pitkälti sitten. Ja tästä minä tosiaan meinasin, että minä vähän lohkon tätä peltoa pienemmiin osiin. Sekin tulee sit jossain jaksossa. Ja kasvatetaan siihen sit mitä siihen nyt sitten kasvatetaankin. Ei oo vielä ihan varma, että mitä kaikkea me laitetaan. Nää paalit me voitais nyt tällä kertaa, niin minä yritän näitä laittaa tänne. Mahdollisimman paljon. Miksi toi yksi on tuolla tolleen vähän hölmösti? Otetaan se pois, ettei tuu noita parittomia paaleja. Sitten jos tohon menis vaikka 3 päällekkäin tonne perälle ja sitten 4. En tiedä meneekö 4 päällekkäin. Voi ottaa toi kurottaja kiinni tonne kattoon 4. Mutta kyllä tähän jokunen paali mahtuu tähän varastoon. Aloitetaan täältä ihan reunasta ja pistetään noi tohon ja noin. Ja sit käydään hakea se traktori tähän, niin nähdään sit kohta, että mitä ollaan saatu aikaiseksi. No niin, nyt on puolet laitettu jo. Ja aika hyvin saadaan tuohon varastoon kyllä näitä paaleja. Oi, ei saa tippua nyt. Taas paremmin piikeille, niin eivät sitten jää tuohon matkalle. Se olisi noloa kipata nää tässä videolla tuohon pihalle, mitä sattuu. Mutta tähän menee kyllä aika nätisti nämä paalit. Et ihan, vaikka itse sanonkin, niin aika hyvännäköistä jälkeä on herra tehnyt. Ja toi paalikärry on ollut kyllä ihan mieletön niinku tohon hommaan. Siinähän olisi mahdollista käyttää autoloadiakin, mut mien tää on jotenkin siistiä lastata tälleen näitä vähän pienempiä paaleja, jos tekis, niin tohon saattais mennä 7 rinnan. Mut sit siihen on vaikeampi lastata, kun mä lastaan aina 2 kerrallaan, niin se vähän vaikeuttaa sitten otetaan vähän tolla ja
Tuo pikkasen huonosti toi yksi tossa. Otetaan se tohon ja siirretään vähän tonne sivuun. Noin. Nyt se on paljon parempi. Noin. Ja nyt kaikki näkee siellä videolla, että miten meikäläinen hoitaa tätä paalia. Tähän ei varmaan saisi tehdä vesisateella. Se on muuten tässä Farming Simulatorissa ja huono, että niinku jos noi paalit kastuis, niin niitä pitäisi niinku kuivattaa. Se olisi aika siistiä. Niin kuin oli Farming Simulator 19 muistaakseni, että ne alkoi mätänemään vesisateessa, jos ne jäi ulos. Niin tavallaan ne ei mädäntynyt, mutta niistä lähti niinku sit vaan niinku litroja pois. Jokunen litra pistetään tuo toinen tuon päälle, niin pientä pussua vähän siihen kylkeen. Noin. Siinä on nyt 25 paalia. Ja voitais oikeastaan jätetään tää kurottaja tähän. Sammutettiinko me se? Sammutettiin. Otetaan paalikärry mukaan ja käydään siinä kaupalla, paitsi että onks kauppa enää auki. Vitsi, mie sitä muuten tajunnut ollenkaan, että meneekö tässä kauppa tiettyyn kellon aikaan kiinni, niin kuin toisissa kartoissa. Jos se menee, niin sit me ollaan pulassa, mutta jos se ei mene, niin sit me ei olla pulassa. Toivottavasti se menee 8 kiinni. Jätetään paalikärry tohon. Käydään ostamassa se hapekärry meille, niin saatas toi oljet. Ei se oo kiinni. Se on toisissa kartoissa se on tosiaan silleen mut ei näköjään onneksi tässä. Täällä on vielä nää meidän noi paalinarut ja käärinkelmut on täällä, kun ne joudun resetoimaan sen paalaimen, niin sittenhän siinä hävis ne kelmut sun muutkin meni siinä samalla. Mut joo, mennään kattoo, että mitä meillä täällä sitten niinku on. Rehusekoittimet. Toi olisi vaihtoehto, mutta se on vähän pieni ja kallis tavallaan. Noi on taas liian kalliita, niin toi olisi, mutta se on taas vähän pieni. Periaatteessa, no joo. Nyt hirveän paljon isompia kuin tääkään. Mutta tän saisi niinku 27 000. Joku siis 14 000. Ton mä haluisin, tai ton. Mut ehkä joskus sitten, kun rupeaa olemaan enemmän eläimiä, enemmän rahaa, niin sitten. Tai tämmönen ajettava mallinen olisi kyllä kova. 24, 50. Mutta ei meidän tarvi miettiä, kun se on toi tai toi. Ja me ostetaan tää. Me voidaan sitten upgradeata se vähän isommaksi. Mutta mennään nyt aluksi tällä. Tää ei oo mikään maailman isoin, mutta tää on semmonen mitä minä en oo ennen käyttänyt. Ja sit tavallaan mä tykkään välillä käyttää sellaisia laitteita, mitä en oo ennen käyttänyt. Ihan niinku toi paalikärrykin taitaa olla. Ei kun oon mä sitä joskus käyttänyt, mutta esimerkiksi se karhotin, sitä ei oo käytetty ennen. Ja me voitais jättääkin tää tähän ja tulla otetaan toi meidän kurottaja. Tänne pihalle pitäisi saada muuten vähän valoja. Paljonhan muuten maksaisi. Katsotaan vähän sen
rakentaminen. Valot. Tee tollaset 400 euron. Periaatteessa tossa olisi hyvä, se näkyisi niinku. Toi on liian pieniä. Mä en haluais pitää liian isoja valoja tänne. Jos ton laittaa tohon. Toho. Sitten toisen tällä puolelle. Tohon. Noin. Sitten yksi tähän Sikalan kulmalle. Noin. Yksi tohon. Yksi tänne, vaikka tänne nyt ei hirveästi asiaa ookaan. Nyt se on aika jees. Laitetaan tohon kulmalle yksi. Noin. Sitten vaikka toho. Nyt meillä on ehkä vähän parempi valaistus tällä puolella ainakin. Voisin siihen laittaa vähän jotain betonia sitten tohon alas että se näyttäisi vähän paremmalta. Pistetään tuohon 3 paalia, vaikka sen vetoisuus on vaan 12 000 litraa, mutta kyllä me siihen 3 paalia saadaan menemään nyt. Tää on helppo niinku olkea laittaa sinne vähän enemmän kuin mitä niinku sinne mahtuu, koska se on yhtään samaa. Eri asia sit, mitäs se tolleen tekee? Jaha. Aika harvinaista. Ehkä se sinne menee. Kokeillaan pistää tääkin tohon. Se on kyllä täynnä jo, mutta Noin. Käydään viemässä meidän noille lehmille vähän olkea. Toivottavasti me löydetään se triggeri sieltä jostain. Mä en oo nimittäin ikinä kokeillut tuota navettaa, että missä se triggeri on. Toivottavasti se ei ole rikki oleva triggeri, koska sitten mä oon pulassa. Jes, löytyi.
Mut se on nyt aika jännästi menee noi paalit kyllä. Katsotaas vähän navettaa. Niin tuolla ei ole lantakasa ollenkaan. Sinne mie en olkea laitakaan, koska noi muuttaa toiseen paikkaan noi 12 vasikkaa. Siellä on nyt 8500 litraa olkea ja palkki on tossa. Sinne menee varmaan joku 35 000, meniskö? Se on hyvä, ettei se ole niin paljon, ettei se ole mitään 100 000, vai onko se suhteessa sit lehmien määrään, sitä mä en tiedä. Mutta se on, jos se olisi vähemmin, niin se on kivempaa, kun joutuu niinku useammin laittamaan sitten sitä. Ja onhan tossakin jo, siinä on 22 500 pitäisi tulla olkea tonne, kun nää kaikki on. Ja kyllä se puoleen väliin menee. Ehkä vähän ylikin. Mut täytetään nyt toi ja sit joo, 22 500 on nyt siellä. Ja mä veikkaan, että sinne menee vähän toista paalia. Laitetaan tähän 2 paalia. Ja sitten ei sitä kolmatta, koska muuten meillä on kohta sitten liikaa olkea täällä ja sitten mä en tiedä, mihin me tätä muuten tungetaan. Myöhän pystyttäis nyt, siis jos meillä olisi rahaa, mutta meillähän ei oo, niin pystyttäis laittamaan sitten tällä samalla laitteella tonne possuillekin, mutta kun meillä sitä nyt sitten ei oo, niin ei osteta vielä possuja. Katsotaan sitten parin päivän päästä, jos saatais silleen talveksi meille vähän possuja, niin sitten ois se riippuu hyvin pitkälti siitä, että jos tulee puintikeikkoja ja sieltä tulee niinku esimerkiksi turraa tai maissin puintikeikkoja, niin niitä voitais tehdä, koska niistä me saadaan sitten ylimääräisistä noista maissista ja durrasta, niin me saadaan ne itse pitää, niin me voitais laittaa ne sitten tuonne sijoille. Ja katsotaan sitten, luultavasti ensi vuonna sitten on niinku, jos toivottavasti on vähän enemmän possuja, sit joku saadaan omat pellot siihen pisteeseen, että nekin rupee tuottaa. Laitetaas muuten, kun luultavasti me ajetaan näin päin tänne aika pitkälti, niin pistetään toi kallistuspuoli oikealle. Siinä. Niin se on niinku paremman näköistä, kun se menee tonne vähän niinku oikealle puolelle. Katsotaan, onko täällä mitä. Kaura, vehnä, rypsi, vehnä, rypsi, kaura, vehnä, rypsi. No ei siellä ollut. Paalausta. Pari niittokeikkaa ois. Mutta mä en nyt enää tänään. Mä en tee keikkoja, että katsotaan sitten huomenna. Nyt näyttää siltä, että on kohta navetta täynnä. 31 tonnia on nyt. Mahtuuko kaikki? Ei varmaan mahu. Ihan mä veikkaan, että jää joku 2000 litraa tohon. – 2500 litraa. No mut se on ihan hyvä määrä, koska mä ajattelin silleen, että kun tää on nyt 14 000 litran kärry tai apekärry, mihinköhän me tää nyt laitetaan? Laitetaan tää nyt. Ei kun laitetaan se tonne, vie tonne, missä on noin ruiskut ja sun muut. Siinähän on hyvä paikka
HP-kärrylle. Sitten joskus kun luoja suo ja jos suo ja saatas rahaa, niin tänne voisi tulla toi lietekärry ja lantakärry tänne. Niin siinä olisi meidän niinku kaikki noi meidän lannoituspehkeet kaikki sitten rivissä. Mut nyt mennään ottamaan noita olkia tuolta vähän pois ja hypätään sitten tuonne. Tai oikeastaan niin. Mä käyn nappaamassa nää oljet täältä pois ja sitten haetaan heinät ja sitten me voitais huomenna hakea sitten ne rehupaalit pois. Ja täällä on jäljellä nyt 2, 4, 6, 8, 10, 12. Oisko 12 paalia? Tää tästä nää lähimmät tohon. Ja tosiaan ne rehupaalit saa olla siellä pellolla nyt ainakin varmaan huomiseen. Niille ei ole mikään kiire sieltä pois. Ja ne minä meinasin säilöä hetkeksi sitten tuohon ainakin siihen laakasiiloon. Se voisi olla semmonen sopiva paikka niille. Vähän taaksepäin. Tossa. Noin. Sidotaan toiselle puolelle noin 2, koska jos jossain kärryissä käy silleen, että mikä on ihan ymmärrettävää, että jos sä laitat toiselle puolelle liikaa, niin se alkaa se kippaa, mikä on tietysti ihan normaalia. Ajatellaan silleen, että jos tulee toiselle puolelle vaan painoa, niin se ei ole kauhean epänormaalia, että se alkaa sitten vähän kallistumaan toiselle puolelle ja mahdollisesti jopa kippaamaan. Mut joo, niinku kuvista tai niinku tästäkin näkyy, niin tää ei ole ollenkaan vaikeeta, kun nää paalit laittaa tälleen 2 vierekkäin tohon Vaikka tietysti se kyllä vähän sen hidastaa sitä paalaamista, mutta ei se nyt loppupeleissä niin paljon sitä hidasta. Laitetaan liinaa kiinni vähän sen, niin tuosta ja tuosta ja tuosta ja tuosta. Niin ei se nyt niin hirveän paljon sitä hidasta kuitenkaan. Kun ajatellaan, että sitten taas tää osuus on, jos ei käytä autoload-kärryä, niin tää osuus on sitten taas paljon nopeampaa tälleen. Mut nythän meillä on niinku tässä mahdollisuus silleen, että me laitetaan huomenna niinku 1 traktori laitetaan äästämään peltoa ja sitten toinen hoitaa puintihommaa ja kaikkea muuta hommaa. Ja varmaan laitan ton workerin tekemään sitten. Mä en tiedä tarviiks tätä kyntää. Et siinä mielessä ei oo niinku... Melkein vois vaikka kyntää, mutta tää on kuitenkin aika iso pelto, niin tää kyllä kyntää tätä jonkun aikaa. Onhan sillä tietysti sitten koko päivä aikaa sitä kyntää. Oi vitsi, nyt meinas käydä moka. Tää laittaa...
Vähän voi laittaa tonne, noin. Käydään työntämässä pikkasen noita toisiin. Me veikkaan, että ne on aika reunalla. No ei ne nyt niin pahasti ollutkaan. Tuupataan nyt vähäsen niitä, kun tässä kertaa ollaan. Olisi helpompaa, jos osuisi niihin paaleihin, niin sit niitä olisi niinku helpompi työntää. No niin. Työnnetään nyt sit toiselta puolelta ne paalit läpi. Vähäsen niitä voi tuupata, mutta ei paljon. Noin. Nyt ne on siinä hyvä. Ei muuta kuin liinat kiinni ja kohti tuota navettaa. Mut joo, minä haen ne heinät sieltä niiltä kahdelta heinäpellolta vielä nytte. Ja sitten me nähdään huomenna aamulla. Katsotaan sitten mikä on tilanne ja jatketaan hommia. Mut nyt ainakin työtte nää mitään ja mie nää hommia, niin nähdään ihan hetken päästä sitten teidän mielestä, mut mullehan tää on vielä semmonen pienimuotoinen projekti. Nähdään kohta. No niin, tervetuloa seuraavaan päivään ja me saatiin eilen illalla sain nää heinäpaalit tänne kaikki. Ja varastotila tyhjä, olkipelletit. Ei käynnissä olevaa tuotantoa. Mikä tuotanto täällä on? Hetkinen. Pistetäs toi. Okei. Meillä on täällä dairy, eli pystytään tekemään juustoa ja voita ja puhvelimozzarellaa ja puhvelikaan ei olisi huono. Okei. No terve. Ja mä rupesin miettimään, että kun tuolla ei ole tullut lantaa ollenkaan tohon meidän lantakasaan. Pistetääs muuten noin nää pois päältä. Lantakasaan ei ole tullut, mutta tää näyttää, että meillä olisi 2600 litraa lantaa. Ne on tuolla navetan sisällä. Ne pitää kauhoa sieltä kauhalla, mikä on mun mielestä ihan loistava juttu. Pistetään tää päälle. No laitetaankin nämä piikit Yritetään pitää niitä tässä paikallaan. Sitten laitetaan tohon. Sitten jossain vaiheessa ostetaan lantakauha, niin ei tarvi käyttää tätä kauhaa. Tai rehukauha ostetaan, niin ei tarvi sitten sitä käyttää sit tähän lannan mättämiseen ja noihin sikojen Mut tää on kyllä ihan mieletön, että nää tulee tänne. Ja sit nää pitää niinku käytännössä niinku putsata. Oho, nyt mä työnsin ne tonne. Joo, tää onkin kiva. Tästä mä tykkään. Mä oon aina tykännyt sellaisesta, että pitää toi lanta mättää tuolta navetasta ite pois, niin pistetään tohon se. Siihen sitten kasaillaan sitä. Tää voisi olla sellainen joka aamunen millä aloitetaan hommat, niin tämmönen lehmien
lantoja putsaus. Toivottavasti päästään tohon väliin tällä kauhalla. Ehkä just ja just. Ei näytä kauhean hyvältä kyllä. Nyt ollaan kiinni tossa. Missä me ollaan kiinni? Tossa pitääkin olla varovainen, ettei työnnä niitä tosta läpi. Koska selkeästi siinä on vähän vaikea on ottaa niitä sitten pois. Pistetään navetan ovi sulki, niin eivät karkaa sitten meidän lehmät sieltä. Ja joo, tuolla eilen, mikä se, mistä olkia otettiin pois, tuossa navetan takana olevalla pellolla nyt tai me voitais oikeastaan vaikka jättää tähän. Niin siellä on renki on tuolla hommissa tuolla pellolla jossakin. Siellä se vetää. Se kyntää meidän peltoa, isoa peltoa. Sillä voi mennä jokunen aika siinä isolla traktorilla. Ja me voitais lähteä puimaan toi ohrapelto. Se on siellä valmiina ja otetaan puimuria ja lähdetään puksuttamaan tonne, mut mie en varmaan teille nyt sit näytä kauheasti sitä puimista, koska tässä on puitu yhtä sun toista. Mie kyttää vähän sen tänne tuli joku tämmönen 6-metrinen 12 000. Minkäs kokoinen meillä on se? Mitä toi maksaa? 12 000. Se ei oo kauhean kallis. Ei ois huono. Mitäs meillä on se? 7,5. Miksei? Se on vähän pienempi. Vähän vähemmän käytetty. No suunnilleen sama tuntimäärä. Mutta 15 on niin halvempi. Et siinä mielessä siinä sais. Ui. Miten se tuohon? Miten se tolleen nappaa kiinni? Mut joo, se on. Tää kattoo mie aika pitkälti katso käytettyä koneiden markkinaa. Tääkin mua kiinnostas, mutta tähän ei saa sellaista erillistä laitetta kytkettyä taakse. Se on vähän rajoittava tekijä. Ja nyt rajoittaa vähän sen tää, että mä ajettiin tää laite liian pitkälle tänne. Jos vähän saisin tohon. Jätetään siihen se. Noin. Ja varmistetaan, että varmasti tulee olkea. Ei tule. Nyt tulee.
Et sinä lähde tekemään töitä. Otetaan lisää vähän olkea meille, kun meillä ei ole sitä tarpeeksi vielä. Ja joo. Puidaan tää pelto pois ja katsotaan kuinka paljon saadaan ohraa tästä sitten ja periaatteessahan me voitais niitä possujakin ruveta pikkuhiljaa haalimaan, tosin meillä ei edelleenkään sitä rahaa. Mut meillä olisi nyt niinku niillä olisi rypsiä ja ohraa. Me tarvittais se durra tai maissi siihen, koska se on niiden pääruoka. Mutta tälläkin niin pärjäisi niinku jonkun. Näillä kahdella niin pärjäisi jonkun verran, sais pikkasen sitä sikalaa käyntiin, mut se ei en tiedä. Tossa on toi aloitusmaatila näkyy tuossa vieressä, se on siinä naapurin tila siinä valmiina. Sen kun joku muuttas vaan, mut ei on näkynyt ketään. Pitäis kattoo tossa pellon päädyssä, että onko siellä mitään kontraktia. Sit oikeastaan minulla ei tähän jaksoon ehkä siis hirveästi muuta oo. Mä luulen, että on aika pitkälti sitten siitä, että minä teen offscreeninä tän sitten puin tän pellon. Ja ehkä vaihan ton laitteen, en tiedä. Tosin se on 1,5 metriä, niin se on kyllä aika paljon nopeampi se 1,5 metrin ero siinä. Täällä ei oo mitään mites se menee toi sadonkorjuukausi tuolla? Porkkana, punajuuri, sokerijuurikas. Vehnää sais istuttaa. Eli periaatteessa me pystyttäis kylvämään suoraan. Turra. Se pitäis olla nyt sadonkorjuukausi. Perunalla sadonkorjuukausi. Sokerijuurikkaalla sadonkorjuukausi huomenna. Maissi huomenna. Toivottavasti sieltä nyt tulisi turraa tai maissia sitten. Jossain välissä, kun Mut joo, mä jatkan tätä hommaa ja nähdään myös sitten seuraavassa jaksossa. Mut hei, ennen sitä muista tilata kanava, paina sitä kelloa, että näet milloin multa tulee näitä videoita ja milloin livestriimi tulee. Ja joo, sen verran vielä, että tää tulee luultavasti nyt tiistaina ulos tämä jakso ja sitten seuraavat jaksot tällä viikolla niin ei tuu livestriimejä ollenkaan, ollaan vähän reissussa ja yksissä häissä ja sen sellaista mutta seuraava jakso pitäisi tulla torstaina ja sitten sitä seuraava jakso tulee lauantaina, eli niinä päivinä kun mä striimaan, niin nyt ei tuu striimejä, vaan tulee jaksot täältä, niin tässä tulee vielä tällä viikolla pari jaksoa tämän lisäksi. Että katelkaa työ näitä ja muistakaa jakaa kanavaa jollekin ehdottomasti semmonen, että jos teillä on niinku perheen puhelimiin pääsy, niin ei muuta kuin pistätte sieltä kuulee, että seuraa MTK Simfarmeria ja tilaatte kanavat ja ei siinä muuta kuin, että
Meikäläinen kiittää ja kuittaa, se on morjens. PlayStation